Nyt on lauantai-iltapäivä ja mulla on tänään pitkästä aikaa vapaa päivä. Tai olisi ollut töitä, mutta en mennyt. Mä ajattelin, mä otan nyt yhden viikentin vapaaksi, kun meillä on se talonkorjaus siellä, iso semmonen, täytyy koko talo uusia. Ja tuossa matkalla mä löysin tämmöisen Vokin. Tätä sieltä, mikä myy vanhoja tavaroita, semmonen liikenni. Mä katsoin tänne, tää oli ihan niin kuin uusi sisältä ja puhdas kaikki. Et ei varmaan ole paljon käytetty, jos on yhtään. Et joo, sit se on, tää on sähkökäyttö. Missäs täällä on se johto täällä jonnekin jäi tänne. Katsotaas. Täällä. Tommonen sit, tossa on toi tommonen, onko se termostaatti tai joku, tää menee 400 Fahrenheittiin. Se on kaikkein kuumin. Sit siinä on tommonen, että sillä voi niinku hautoa. Joo, mä oon taas kolhinut itteeni joka paikassa, mutta älkää välittäkö. Tää pannaan tänne näin. Mä tiedän jo, mitä täällä tehdään. Mä otin tossa piinous, kun mä tulin kotiin kans matkalla, niin tämmösiä täältä. Nämä ei nyt tähän kuulu, mihinkä tota testataan. Salamia ja tommosia, kun oli tarjouksessa, niin ajattelin, että otan siitä samalla. Mutta tämmöstä tehdään nopeeta möttöä. Katsotaan, kuinka tämä toimii, tämä Vokki. Siinä on jauhelihaa. Ja sit nyt tehdään vähän tota eri lailla tää, mitä mä oon ennen tehnyt. Et tehdään makaronia ja jauhelihaa semmoista. Mä pistän ton tonne sivuun. Mä otan täältä tämmösen lasiastian, mikä on tota uunin kestävä. Siihen laitetaan makaronia. Nyt niitä putoo täällä pitkin, lentelee joka puolella. Tää on revitty tää pussi silleen auki, että sieltä lentää kaikki pitkin, mutta onneksi niitä ei mennyt paljon. Pannaan tähän lasivuokaa sen verran, kun mä ajattelen, että tohon menis nyt makaronia tohon. Mitä toi on, puoli kiloa vähän alta, niin olisikohan toi semmonen hyvä määrä makaronia. Et siinä saa olla enempi lihaa kuin makaronia. Mä luulen, että toi on aika hyvä. Joo, ja näitä ei tosiaan keitetä. Nää pistetään mikrouuniin, mikroaaltouuniin. Ja mä pistän nyt vettä niin, että ne peittyy. Noin. Siinä on ton verran vettä nytte. Sitten siihen pannaan kansi päälle. Jos kukaan ei ole tiennyt, että ne makaronia, jos pakettia kaikkia voi tehdä mikroaaltouunissa, niin tolleen noin. Siihen voi laittaa vähän suolaa, jos haluaa, mutta mä en nyt laita, kun tossa. Mä laitan spageetisaas tohon, siinä on aika paljon suolaa, niin tolle jätetään toi kansi vähän auki ja pistetään tämä mikroon ja sitten mikro päälle. Ne meni sinne mikrouuniin ja ne on nyt siellä semmonen, olisiko 14-15 minuuttia, et kun ne meni kylmään veteen. Normaalistihan mä laitan ne aina kiehuvaan veteen. Semmonen pari 3 minuuttia enempi mitä keittämällä. Ja otetaan tästä tää jauheliha. Mä laitan tämän täältä lämpiämään. Se ei varmaan kovin kauan ota. Mulla on sipuleita tuossa leikattu. Joo, suunnilleen tuommoinen määrä, että annetaan se vähän aikaa lämmitä ja sitten paistetaan tuo jauheliha. Laitetaan tää jauheliha nyt sinne paistumaan tästä. Ja tää on tosiaan, joo, tää on pauna. Ei oo enempää. Joskus ne on vähän enempi. Tai voin tää vähän enempi olla kuin pauna. Mutta noin. Tää Vokki on muuten kätevä vehje. Täytyy vaan rikkoa tää jauheliha tänne silleen samalla lailla kuin paistinpannuset. Ja sit tää on helppo pestä, kans ihan yhtä helppo kuin toi paistinpannu. Et tässähän ei tarvi mitään rasvaa lisätä tänne, tää on teflaa, niin mikään ei ota kiinni. Joo, mä jatkan tän paistamisen ja mä heitän nää sipulit tässä. Se pitää vähän nyt tämmöstä rätinää tai en tiedä kuinka se kuuluu, mut tolleen. Sit laitetaan vähän suolaa sinne, niin kuin mä sanoin, mä en paljon laita, kun tossa pakeerisaas, minkä mä lisään tänne, siinä on aika paljon suolaa, et ton verran. Sit laitetaan vähän pippuria tälleen. Tää on muuten kätevä vehje, tässä saa kaikki tehtyä, kun tää on tämmönen korkea, niin kuin vokkimainen. Ja mulla tuli mieleen, että tää olisi hirveän kätevä tässä. Mähän ostin tommosen grilliuunin, se on tossa takana, mutta se ei nyt varmaan tässä näy. Ja se on nopea. Mutta tää toimii tosiaan hyvin kaikkien paistamiseen. Ja
tälleen. Mä jatkan nää lihat pienentämistä tälleen murskaamista ja tää jauhelihahan on siellä kaupassa tehtyä, että on tämmöstä vähän kiinteämpää, mitä on semmonen, tai no tää maassa se on kaikki jo vähän tämmöstä kiinteämpää, kun tää on naudan lihaa, mut joo, mä jatkan ton paistamisen ja katsotaan sit mitä siitä tulee, ettei tule liian pitkä video. Siinä ne rupee lihat olemaan paistunut ja oli tosiaan helppoja. Noi on tuolla mikrossa noi makaronit, siellä on muutama minuutti vielä aikaa, niin ne on valmiit. Mä aukasen tossa tommosen, katon jos mulla on jotain spageetisaas, mut näin helppo tällä oli tehdä tota, paistaa nää jauhelihat tai ihan mitä vaan. Ja tähän tosiaan, kun tää on tämän muotoinen, tähän mahtuu paljon. Mä en tiedä mitä muuta tällä voisi sitten ruveta tekemään. Tää nyt oli ensimmäinen, kun tuli mieleen, että täytyy, mulla ei mitään oikein muita oo, mutta täytyy ostaa jotain muita, mitä tällä voisi paistaa ja tehdä. Katsoa vaikka YouTubesta tai videoita. Joo, se on hyvä ja nyt mä laitan siihen tuon spageetisaas. Mä löysin, mulla oli purkki tämmöstä, Primo. Tuommoista noin. Spageetisaas, olisi mulla jotain toistakin ollut, mutta tää oli ensimmäinen purkki, kun tuli käteen. Ja mites me saadaan se auki tosta? Kaadetaan tämä tänne. Näin. Se on varmaan just hyvä tää yksi purkki tähän. Et joo, riittää, ei tarvi yhtään enempää. Eikä mulla olisi tätä samaa ollutkaan. Ton saa heittää roskiin. Joo, nyt sekoitetaan tää spageetisaas tänne lihoihin. Sitten noi makaronit on tossa kohta, pitäisi olla valmiita. Et mä luulen, tän saa nyt panna tonne pienemmälle tän lämmön. Ei se tarvi enää olla noin kovaa kiehua. Silleen vaan, että se vähän siinä hautuu ja lämpenee toi kastike. Ja noin, siinä on tehty itse spageetisaas taas. Eikä ole hellaa tarvinnut ollenkaan, sen puoleen ei se varmaan olisi toiminutkaan. Siellä on sen verran lämmin ilma ulkona. Et täytyykin katsoa, mitä siellä on lämpötila. Mä en ole katsonut vielä. Tuntuu aika lämpöiseltä ja se pitäisi lämmetä nyt joka päivä tosiaan sitten, että ensi viikko ja seuraavakin viikko. Niin joo, toi on tommonen, sit se ei voi panna kannen päälle. Täytyy vaan saada ne makaronit tonne sekaan. Niin siinä meillä on hyvä tommonen, onko se vieläkin liian lämpimällä. Pannaan sit ihan tonne pienelle. Tonne noin, niin sit se ei noin kovaa jää kiehumaan siihen. Ja sit kansi päälle ja sit mulla on vähän tommosta huoltohommaa tuolla ulkona. Just otin nää makaronit uunista, tuolta mikroaaltouunista ja kattokaa, ne on ihan samanlaisia kuin ne olisi keitetty tuossa tota, levyllä. Ja joo, kaadetaan toi vesi pois ja mikään ei ota täällä kiinni tuonne pohjaan. Mitä monta kertaa kattilassa, jos ei niitä sekoita, ne voi ottaa kiinni. Tässä ei ota mikään kiinni. Ja ne on nyt kypsiä. Vesi pois niistä ja sitten pannaan ne tonne. Tää on ollut mulla tässä nyt, pistin tuohon sivuun sen, se on siellä pienellä lämmöllä. Nyt voidaan laittaa ne tänne sekaan. Niistä on nyt tota, mä annoin ne vähän aikaa tuossa tippua ja laitetaan, kaadetaan ne tänne. Kuinkahan hyvin mä arvioin tämän määrän, kun mä en näitä mittaile, mä teen ihan vaan tuota arviolta, että noin, sinnehän ne meni. Toi on muuten varmaan Ikeasta tää tämmönen. En tiedä, vähän sen näköinen, en tiedä mistä on tullut, mut joo, ne on nyt siellä ja tää oli tosiaan helppo, että kannattaa kokeilla. Tämmönen annos, tästähän syö taas pari päivää. Makaronia ja lihaa ja nyt ne voi jättää tähän tota pikkuseksi aikaa niinku. Joo, tää on just tuli hyvä, ei tuu semmonen liian, ei oo liian semmonen vetinen tai semmonen. Mitähän mä vasemmalla kädellä tota sekoita, eihän mä oon vasenkätinen. Joo, tää näyttää ihan hyvältä, eiks vaan? Tämmösen, jos ei ole mitään muuta kuin mikroaaltouuni ja tämmönen vaikka wokki tai joku, niin tähän tosiaan mahtuu kaikki yhteen, ei tarvi erillisiä kattiloita ja tää on varmasti hyvää. Sehän voi maustaa vaikka panna juustoa mitä haluaa oman maun mukaan, mut mulla ei nyt semmosia ole, enkä mä laittaskaan mitään. Mulla on salaattia tuo. Joo, tommonen. Musta siitä tuli ihan hyvä, et ei olisi parempi voinut tulla. Ja ihan vaan wokilla ja mikroaaltouunilla tehty. Parin päivän ruoka taas, että ai niin, mut huomennahan on lomapäivä, mut kellot käännetään täällä nytte. Tänä yönä käännetään kellot. Tunti takaperin. Suomessa vissiin on käännetty jo.
Joo, jätetään ne tohon nyt ja pistää vähän lämpöä, että ne saa siinä hautua. Ja mun täytyy nyt mennä tonne ulos, niin katsotaan mitä mun pieni huoltohomma siellä. Täällä on muuten ihan mukava ilma, tommonen olisiko 16 astetta lämmintä ja se pitäisi nyt lämmitä. Huomenna pitäisi olla lämpösempää ja ensi viikolla seuraavat pari viikkoa, että voi mennä 20:een. Ja ihan on tommonen sininen taivas, niin kuin näkyy, ei näy edes pilviä täällä. Eikä paljon nyt, no vähän tuulee, mut. Joo, tämmönen ilma täällä tänään, millainen siellä? Mä huomasin, että mä oon taas töissä sotkenut nämä mun kengät maaliin ja ei mun edes pitänyt pitää näitä töissä, mut sit mä oon vaan taas unohtanut ja mut ei hätää ole tämän näköinen. Mulla on tossa tommosta spray maalia. Siinä on muuten primerikin mukana. Tällähän nää vaan kengät saadaan helposti huollettua, et eihän tommonen pieni maali haittaa mitään. Vähän maalataan niitä, niin ne kuivaa ihan paris minuutissa tässä. Täällä vähän muuten tuuleet. Tolleen vaan ei niitä niin paljon tarvitse tehdä, kun mä kuitenkin varmaan sotken ne, mutta sen, että kun menee kauppaan, ne on vähän tommoset siistimmät. Ja kun niissä on mitään vikaa, ne on muuten ihan ehjätet. Se vaan, että mä oon pitänyt niitä töissä varmaan. Tullut vahingossa pidettyä. Siinä on yksi ja se on heti paljon hienompi kuin toi. Maalataan tämä toinenkin tosta sen verran, että sillä taas kehtaa mennä tonne. Maalaan kohta kädet. Joo. Ei ne tarvi kuin yksi koutti maalia. Tälleenhän ne on ennenkin huollettu, et eihän sitä uusia kenkiä osteta sen takia. Tuollakin on vähän tuo ylhäällä ja musta näissä on mitään vikaa. Nää on ihan niin kuin noissa kaupan hyllyltä tulleet. Tommoset. Ne on hyvät. Annetaan ne vähän tässä kuivaa ja mä menen sillä aikaa nyt syömään ja ne saa jäädä tähän ulos, kun täällä on tosiaan hieno ilmani. Joo, siinä on taas tehty tämänvuotinen kenkähuolto. Mähän ostin nää keväällä, mut Walmartista. No, nyt ne on ainakin taas puhtaat ja siistit. Nyt syömään.